Mulla yksi kauden avaus lähestyy. Kimi Räikkönen otti tuntumaa liukkaaseen keliin viime viikonloppuna Espoossa. Räikkösen kummijoukkueen Espoon Palloseuran juniorit testasivat, miten liikkuu Formula-tähden luistin. Hyvin liikkuu. Kaikesta näki, ettei Kimi Räikkönen ole ensimmäistä kertaa tekemisissä jääkiekkovarusteiden kanssa, kun hän sonnustautui EPS:n pelisopaan yhtenä junnuista. Luistimet löysivät oikeat jalkansa, hartiasuoja päätyi yläpäähän ja pelipaidassa komeli 89 alleviivaten kantajaansa. Rakkaus tai vähintäänkin innostus lajiin paistoi otteista. Siinäkö syy taustavoimiin liittymiseen? Jos ne vähän helpottaa niitäkin sitten, että ne pääsee pelaamaan tuonne ulkomaille, että ne yrittää sinne päästä vähän harjoittelemaan muuta systeemiä, niin on se hyvä aina auttaa, kun se on niin hankala saada kuitenkin silloinkin, kun itse ollut nuorempi, niin mitään sponsoreita ja muita, niin jos siitä on mitään hyötyä niille, niin on se aina hyvä homma. Junnuille matkatavoite on selvä. Kanada vuoden päästä. Räikkösen tekemisen meininki näkyy myös viilatessa ja teipatessa maalivahtien kauhu huipputrimmiin. Maalinteon salaisuus on yksinkertainen. Täysin vaan, niin eikä se sinne mene. Mitä sä luulet, pystytkö pitää maalin puhtaana, kun toi Räikkönen lähtee hyökkäämään? Todellakin pystyy. Ei ongelma. Kaukalossa Räikkönen näytti, että luistin kulkee ja kädet käy. Ilmeisesti oppia on otettu, kun mahdollisuuksien mukaan lätkäseuranta on tiivistä. Kyllä sitä tulee katsottua aina, kun sitä ehtii oikeastaan tai sattuu olemaan joku lätkämatsi, kun katsoo telkkaria. Kyllä mä oon joskus käynyt katsoa matsiakin, mutta sen verran aina kiirettä, ettei yleensä ei hirveästi. Lähellä on jopa ollut, ettei Räikköstä itsestään tullut jääkiekkoilijaa, mutta luonnon edessä oli taivuttava. Mutta itse asiassa mä lopetin sen, kun mä jaksanut aamuisin herään niin aikaisin. Minkään reeneihin, niin ei siitä oikein tullut mitään. Mutta loppujen lopuksi hyvä niin, sillä viikon kuluttua starttaa uran 3. F1-kausi McLarenin ratissa ja ainakin EPS:n suunnassa kannatusdesipelit lienevät kohdallaan, vaikkakin kaukalossa maalitili jäi tähtivierailijalla laihaksi.